ja tervetuloa taas Eevan kirjaklubiin. Mä olen Anna-Leena Jalava, Eevan toimituspäällikkö ja intohimoinen kirjojen lukija. Ja tosi kiva olla täällä taas tänään. Eevan kirjaklubi on paikka, jossa kirjailija ja lukijat ja kuulijat kohtaavat toisensa rauhassa ilman kiirettä ja hälinää. Se on ollut meidän tavoite alusta saakka ja me ollaan yhdessä siinä onnistuttu. Ensin tuttuun tapaan tuttu tarina näistä teknisistä asioista. Osalle tuttu, osalle sitten uutena asiana. Eli kaikkien teidän osallistujien mikit ja kamerat on valmiiksi mykistetty. Teidän ei siis tarvitse pelätä, että te kuulutte tai näytte tänne, vaan voitte siellä ihan rauhassa kommentoida ääneen, että mikäs tollainen kysymys oli kumpa se kysyisi sitä tai tätä tai tota. Minä en sitä kuule eikä kukaan muukaan meillä täällä. Mutta kommentoikaa please tuolla chatissa. Kaikki kysymykset ja kommentit on erittäin tervetulleita, kuten aina ennenkin, ja niitä voi koko tämän lähetyksen ajan esittää siellä nimenomaan chatin kautta. Sen löytää siitä vierestä. Ja tosiaan mä esitän niin monta kuulijakysymystä, kun mä vaan ehdin tässä lähetyksen aikana. Ja jos se chat-ikkuna puolestaan häiritsee ja haluatte keskittyä pelkästään kuuntelemiseen, niin sen saa pois siitä kolmesta pisteestä ruudun reunassa. Ja samasta paikasta sen saa takaisin näkyviin. Mutta sitten itse asiaan ja esittelyyn. Kirjaklubin tämänkertainen vieras on sellainen, jonka tuotantoa olen itse ihaillut jo tosi kauan. Hän on monipuolinen kirjailija ja kirjoittaja-ohjaaja myös, Johanna Venho. Tuotantoon kuuluu muun muassa aikuisten romaaneita, runoja ja lastenkirjoja. Ja pari elämänkertaa, joista toinen on hänen tuorein teoksensa, Martti Suosalon elämäkerta, Martti Suosalon tähänastinen elämä. Johanna on mestari asettumaan toisen nahkoihin ja kirjoittaa todella uskottavia tunnelmakuvia. Ja hän on myös kirjoittanut viime vuosina niin kutsutut biofiktiiviset romaanit, eli kuvitteelliset romaanit tosielämässä vaikuttaneista historiallisista hahmoista, Sylvi Kekkosesta ja Tove Janssonista. Uran aikana on tullut monta palkintoa, muun muassa Kritiikin kannukset, Arvid Lyydekken ja Katri Vala-palkinnot, Einari Vuorelan runopalkinto, Eino Leinon palkinto ja monia monia muita. Tervetuloa Johanna Venho. Kiitos, ilo olla täällä. Ihana kun oot. Sä oot tähän mennessä jo tehnyt tosi pitkän kirjallisen uran. Laskeskelin, että onko peräti 90-luvun lopulla, kun tuli sun ensimmäisiä runoteoksia, tai ensimmäinen runoteos. Joo. Mutta nyt niin kuin viime vuosina on niin kuin nämä sun romaanisi ja sitten muun muassa tämä Suosalon elämäkerta, niin tehnyt susta laajemman yleisön tunnetumman ja oot noussut tuonne Mitä Suomi lukee -listoille ja näin, niin onko se vaikuttanut sun kirjalliseen työhön jollain tavalla, tämä suosion kasvu? On se vaikuttanut. Kyllähän tollain pitkään kirjoittain, niin siinä on erilaisia vaiheita joka tapauksessa. Et mä aloitin runoilijana ja ajattelin silloin, että mä osaan ja voin kirjoittaa vain runoja. Mutta kyllähän toi Finlandia-ehdokkuus just vaikutti paljon, että esiintymispyyntöjä ja haastattelupyyntöjä ja erilaisia tämmöisiä kohtaamisia ihmisten ja lukijoiden kanssa tulee enemmän, mutta ei se itse kirjoittamiseen sinänsä se on sitä, joka aamu aloitetaan tyhjältä sivulta niin kuin ennenkin, että se on samaa työtä. Eli se ei ole muuttunut, vaikka vuosikymmenien kokemus? No siis kyllä, siis totta kai proosan ja ton tyyppisen, mitä mä nyt kirjoitan, jos tehdään paljon taustatyötä, niin sen kirjoittaminen on ihan erityyppistä kuin runojen kirjoittaminen. Et se on muuttunut, mutta ei se niinku muuttunut sen suosion myötä, vaan se muuttui sen myötä, että mä ryhdyin kirjoittamaan sen tyyppisiä kirjoja silloin joskus 2015. Rupesin ajattelemaan, että mä voin oikeasti kirjoittaa historiallista romaania ja tutkia. Ja tapa onkin mielenkiintoista. Mikä sen muutoksen aiheutti? Oliko se joku yksittäinen seikka vai mikä johti siihen, että ajattelit näin, että no minäpä voin tämmöistä kirjoittaa? Se oli varmaan se, että mä olin kirjoittanut proosaa jo joitain kirjoja ja ne oli aika paljon silleen ihan
kuvitteellisia ja paljon käytin oman elämäni semmoista materiaalia muunnettuna tietysti ihan tunnistamattomiin kehyksiin, mutta kuitenkin kyllästyin jotenkin vaan pöyhimään niin kuin itseäni ja omaa elämääni ja ajattelin, että no mikä pakko sitä on tehdä, että mähän voin tehdä taustatyötä ja käyttää historiaa. Ja sitten kun mä siis aika lailla sattumalta törmäsin kirjastossa Sylvi Kekkosen koottuihin teoksiin, niin mulla alkoi semmoinen Sylvi-kiinnostus. Enkä mä pitkään aikaa ajatellut, että mä hänestä kirjoittaisin, mutta sitten kun se selvittely ja Sylvistä lukeminen ja Sylvin taustojen ja persoonan niin kuin miettiminen jatkui, niin mä ajattelin, että mä varmaan teen tästä jotain. Tuosta biofiktiosta puhutaan tässä lähetyksessä paljonkin lisää, mutta mulle kävi itselle lukijana sillä tavalla, että kun luin tätä sun Sylvi Kekkonen romaania Ensimmäinen nainen, niin mä oikeastaan siinä vasta niin kuin kiinnostuin tai ymmärsin, että miten merkittävä historiallinen henkilö Sylvi Kekkonen on ollut, mitä kaikkea hän on tehnyt, vaikka kyseessä olikin kaunokirjallinen romaani. Joo, hän oli jännä persoona kyllä. Joo. Mikä on sulla sellainen ydinsyy, miksi sä kirjoitat kaunokirjallisuutta? No mä niin kuin nautin siitä kuvitteellisten jotenkin rinnakkaistodellisuuksien luomisesta, jossa sitten joihin voi kuitenkin sijoittaa asioita tästä omasta elämästä ja tästä meidän maailmasta ja nykyajastakin, vaikka kirjoittaisi menneestä. Mä niin kuin nautin siitä ja sitten kyllä varmaan kirjoittaminen, se että on lukenut paljon, niin jollakin tapaa tulee jossain vaiheessa se, kun mä lapsena jo olin himolukija, niin tulee jossain vaiheessa se, että haluan itsekin pistää lusikkansa soppaan ja itsekin katsoa, että jospa mä itsekin kirjoitan jotain. Kyllä mä jo aika pienenä jotain tarinoita sitten sorvailin tusseilla johonkin piirustuslehtiin. Onko niitä yhtään tallessa? On jotain tallessa. Ihana. Joo. Ootko lukenut niitä nyt? En mä pitkään aikaan, ne on jossain säilöissä, josta ne ei kyllä varmaan koskaan löydy. Ei sitä tiedä, kun myöhemmät elämäkertotutkijat tätä tutkivat. Sun tämmönen tuorein julkaistu teoksesi on Elämäkerta Martti Suosalosta, joka on todella rakastettu, yksi Suomen nimekkäimmistä näyttelijöistä. Niin, pelottiko ryhtyä kirjoittaa näin tunnetusta ja rakastetusta ihmisestä? Joo, mua pyydettiin siihen ja ensin mä ajattelin, että mun täytyy sanoa ei, että mä en voi ryhtyä tohon, mutta sitten mä päätin, että mä tapaan Martin ja katsotaan sitten. Ja sitten mä ajattelin, että no mä luotan intuitioon, että Martin kanssa tuntui heti, että kyllä tästä sujuu se yhteistyö. Että mä en ole kuitenkin, niin kuin mun aikaisemmat kirjat on aika lailla keskittynyt naispäähenkilöjen elämään ja edellinen tämmöinen elämäkertatyyppinenkin Anne Brunilan kanssa, niin hän on nainen, niin sitten se, että osaanko mä niinku uppoutua miehen elämään, mutta eihän se sukupuoli siinä nyt ole se olennainen, kun Martti on vielä näyttelijä, joka on niin miljoonalla tavalla muuntuvainen ihminen ja näytellyt kaikenlaisia rooleja. Et kyllä se, siinä mä päätin, että mä luotan siihen, että tuntui siltä, että hyppää, niin kyllä se onnistuu. Ja mitä ilmeisimmin onnistuitkin tosi hyvin, koska kun mä sitten luin tätä kirjaa ihan valmistautuakseni tähän meidän kohtaamiseen, en ollut siihen mennessä lukenut, niin musta tuntui siltä, että mä kuulen tämän ihmisen äänen. Ja ihan siis lukemalla ei ääni kirjasta, jonka hän siis itse lukee, mutta et oli hyvin selvästi olit jotenkin päässyt tyypin nahkoihin. Muistan Helsingin Sanomien haastattelussahan Suosalo kuvailikin, että oli terapeuttinen kokemus. Ja mulle jäi itselle mieleen, että miten tuossa esimerkiksi hän kertoo, ei liikaa spoilereita tietenkään, mutta että hän itki yhdessä kohtaa ihan vuolaasti, kun ne siinä kirjoitusprosessissa palasi ne muistot mieleen. Joo, ne on hurjia ne muistot just Turkan teatterikouluajoilta ja muitakin semmoisia henkilökohtaisia muistoja. Millainen prosessi tämä oli sinulle? Oliko erilainen se lähtöajatus, millaista siitä tulee, kun sitten taas kun viimeinen piste oli lyöty? Ei tuommoista osaa oikein etukäteen niin kuin sillä lailla kuvitella, miten se menee, mutta aika pian ilmeni, että Martti on niin loistava tarinankertoja. Että kyllähän se, kun sä sanot, että siellä kuuluu se puhuttu ääni, niin se tulee siitä, että se on syntynyt keskustelujen pohjalta ja Martti kertoi. Että mun osakseni jäi sit valita siitä valtavasta määrästä kerrottua
materiaalia, ne mitä päätyy kirjaan, ja tietenkin puhuttu kieli on aina erilaiset kuin kirjoitettu, että mä sit muokata sitä ja miettii kirjan rakenne, mutta sitten nämä tarinat, niin ne tuli Martilta, ja sitten mä päädyin haastattelemaan aika monia muitakin ihmisiä, koska mä kirjoitin Martista minä muodossa, niin mä ajattelin, että on kiva saada siihen jonkun muunkin näkökulma, vaikka joku lapsuusmuisto tai avioliitosta Virpi Suutarin ajatuksia ja sellaisia, että siinä on sitten muidenkin ääntä jonkun verran. Mutta siis se, miten Martti muisti asioita ja millä tapaa se kertoi, niin olihan se niinku lumoavaa kuunneltavaa mulle, että se oli niin ihmeellistä. Joo, ja sitä mä mietin koko ajan siinä lukiessani, että miten ihmeessä tuon valintaprosessin on pystynyt tekemään, mitä ottaa mukaan, koska selvästi hän oli niinku tarinoiden Sampo. Joo, kyllä. Siinä. Mulla on ehkä yksi vähän hassukin kysymys, koska tämä ehkä osoittaa, että olit hyvin päässyt kohteisiin nahkoihin. Et kun mä sitten tosiaan luin tätä, niin mulle tuli useassa kohti tarve niinku väittää vastaan tälle, että mitä hän vaikka puhuu joistakin, vaikka sanotaan nyt, ehkä MeToo-asioista, ei siis ollut mitenkään niistä törkeää mieltä, mutta kuitenkin hieman eri mieltä kuin itse ja näin. Ja mä siinä niin kuin tokasinkin, että no eihän se noin ole. Niin miten sä itse ratkaisit? Onko sulla ollut, jos sä oot ollut vaikka eri mieltä kohteesi kanssa, niin onko tullut kiusausta silotella vai jättää pois vai? Ei siinä tekstin tasolla enää. Siitä keskustelusta totta kai voi heitellä ajatuksia ja sitten provosoidakin toista puhumaan, mutta sitten tekstin tasolla se on kuitenkin minä-muodossa kirjoitettu Martin tarina, jossa hän kertoo niinku omista ajatuksistaan ja hänen mielipiteensä ja näkemyksensä on siellä, että ei mulla ole mitään ongelmaa, jos ne niinku eroaa mun, kun en mä esiinny siellä omana itsenäni tuossa kirjassa. Joo. Joo, ja mä niin ajattelinkin, että se on ilman muuta hänen areenansa, mutta mietin vaan sitä, että tuleeko kiusausta, että vaikka jättäisi pois jotain, jos on eri mieltä. Nähtävästi ei. Ei me sen tyyppisiä varmaan erimielisyyksien takia, mutta tietysti jotain sitten semmoisia, se on vaan semmoinen valintaprosessi, että mitä jätetään, että jotkut asiat korostuu ikään kuin kirjassa eri tavalla kuin puheessa ja tulee niin kuin väärällä tavalla esiin tekstissä, niin sellaisia sitten saattaa napata pois, mutta ne ei liittynyt meidän erimielisyyksiin, joita muutenkin kyllä oli aika vähän. Joo. Että kyllä Martti toki on niin kuin eri sukupuolta ja erilaisella alalla ja sillä lailla, että semmoisesta tulee niin kuin erilaisia näkemyksiä asioihin, mutta mä niin kuin ymmärrän sen hänen niin kuin positionsa ihan hyvin. Tuli tässä yhtäkkiä mieleen, että kun sä olet tehnyt nyt kahdesta tosi erilaisesta ihmisestä, eli Anne Brunilasta ja Martti Suosalosta onnistuneet elämäkerrat, niin olisiko sulla sellaista, vai uskallatko sanoa ketään sellaista toivehenkilöä, että voiko saisi hänen elämänsä kirjoittaa? No mä oon itse asiassa tekemässä nyt semmoista romaanin ohessa kans elämäkertaa nytten. Ja mä luulen, mä oon tullut kysyneeksi, että saanko mä vielä kertoa, kenestä se on, niin mä ei, en voi kertoa. Ei täällä kukaan kuule. Mutta sit mä luulen, että mä en nyt halua vähän aikaa sen jälkeen enää tehdä elämäkertoja, että mä teen sit vaan fiktiivistä proosaa, että nyt mä sitten lepuutan sitä puolta. Vaikka tietyllä tavallahan se ihmisen elämä hahmottaminen samaa niin kuin prosessia se on romaanissa tai tommosessa tarinassa, mutta kuitenkin elämäkerrassa se matsku tulee siltä kohteelta, että mä en voi irrotella siinä niin paljon kuin romaanissa. Mahtava cliffhangeri, kuka hän onkaan. Ihan varmasti yritän grillata tällä hetkisen jälkeen tietoa. Mutta tästä päästäänkin näihin, mistä haluaisin myös kanssasi paljon jutella, näihin sun biofiktiivisiin romaaneihin, joista Sylvi Kekkosesta kertova Ensimmäinen nainen ilmestyi 2019, eikö niin? Ja sitten 2 vuotta sen jälkeen, 2021, Tuve Janssonin elämästä tai viimeisestä vuodesta kertova syyskirja. Ihan varmasti olet saanut kyllästymiseen saakka vastata, mutta kysynpä nyt silti, kun minulla kysymyslaput on, että miksi juuri nämä 2 suurnaista? No Sylvi tuli tosiaan sen kautta, että mä kiinnostuin Sylvin kirjoittamisesta ja tajusin, että se on kirjailija ollut ja että mä en tiedä hänen niin kuin kirjoistaan paljoakaan. Ne oli osunut mun silmiin joskus, sit kun mä aloin niitä lukea, niin Sylvin persoona alkoi jotenkin rakentua mun mielessä ja sit se asema ja koko elämänkaari, että se sillä lailla alkoi kiinnostaa. Ja mullahan on niinku, mä oikeastaan hahmotin sen vasta siinä Ensimmäisen naisen ilmestyttyä, kun mä jouduin vastaamaan kaikenlaisiin siihen liittyviin kysymyksiin. Mä tajusin, että siinä on sama kysymys siinä kirjassa, mikä on ollut mulla oikeastaan lähes kaikissa kirjoissa, mitä mä oon kirjoittanut, niinku kysymys siitä elämästä toteutumisesta jotenkin, että onko tyyppi päähenkilö saanut toteutua elämässään, niin onko hän tehnyt niitä asioita, joita hän on
halunnut tehdä vai onko häntä estänyt jokin sisäinen este tai yhteiskunta tai aika tai jotenkin tämän tyyppiset ajatukset, että sen Sylvi-kirjan työnimi oli kesken, kun mulla oli ajatus, että hänellä jäi jotkut asiat kesken, esimerkiksi se kirjallinen ura, joka jäi aika lyhyeksi, kun hän sairastui ja sai kirjoitettua sit aika vähän ja sitten kuolikin vähän yli 70-vuotiaana ja aloitti siis myöhään vasta melkein 50-vuotiaana. Niin jotenkin tämä elämässä toteutuminen ja sitten kun mä aloin miettiä sen kirjan ilmestyttyä sitä, että onko sellaista ihmistä, sellaista naista, joka olisi jotenkin täysimääräisesti toteutunut elämässä, että voisinko mä sellaisen ihmisen elämää tutkiskella, niin sitten mulle tuli Tove Jansson mieleen niin kuin taiteilijana jotenkin. Ja Tove oli kyllä aika vaikea kohde, että Tove oli hankala, koska hänestä on kirjoitettu niin paljon ja kaikilla on oma Tovensa, että toisin kuin Sylvi, joka oli tunnettu, mutta jollain tavalla ihan eri tavalla niin kuin sivuhenkilönä tunnettu, niin Tove on niin, kuin niin monien rakastama ja just kaikilla on se oma käsityksensä hänestä, että se oli kyllä sillai erikoinen kohde. Joo. Jos vertaat näiden kahden biofiktion kirjoittamista, niin pystyykö sanomaan, että kumpi oli vaikeampi tehdä ja kumpi helpompi? No ne on erityyppiset, koska Sylvi mä kirjoitin minä muodossa ja siinä mä tosiaan niin kuin menin enemmän Sylvin nahkoihin, mutta Tove tarinaa mä kerroin, siinähän on se toinen näkökulmahenkilö, semmoinen nuori Maria, joka on tavallaan mun oma alter ego siinä, joka tutkii Tovea. Ja sitten se Tovesta kerrotaan kolmannes persoonassa, niin se jäi etäisemmäksi. Että se oli sillai erilainen ehkä, en mä osaa sanoa, oliko se vaikeampi vai ei, mutta se oli niinku ihan erityyppistä se kirjoittaminen. Nämä molemmat Sylvi ja Tove romaanit on tosi tällai lukijan näkökulmasta tosi intensiivisiä ja myös tosi tunteita herättäviä. Tämä perustuu ihan sellaiseen havaintoon, minkä tein, kun mun bonussiskoni kanssa juttelin tuossa näistä kirjoista ja me ollaan molemmat ne luettu ja hän oli niin kuin sillä tavalla, että rakastin sitä syyskirjaa, että se oli täydellinen Tove-romaani ja se jotenkin, hän on siis todella Tove Jansson -fani ja oli jännittänyt siihen tarttumista. Mutta siinä ensimmäisen naisen kohdalla meni vähän lukukokemus pilalle, kun se olisi niin ilkeä se Urho Kekkonen sille Sylville. Heräskö sulla itsellä tunteita vai miten, mä en edes tiedä, pystyykö näin kysymään, mutta minä nyt kysyn kuitenkin, että miten paljon pystyy kirjoittamaan tämmöistä tunteella ja miten paljon tarvitaan sitä harkitsevaa järkeä tämän tyyppisissä? Kyllä, siinä tunne on mukana ja mähän ajattelin siis alussa aika tiukasti, että just koska munkin mielestä se Urhon se tapa, jolla se kohteli Sylviä, oli monessa kohtaa niin kuin tosi järkky, että mä rajaan sen Urhon siitä tarinasta pois, että tämä on niin kuin Sylvin kertomus. Hänhän jäi eläessäänkin tietysti täysin Kekkosen varjoon, joka oli suurmies, niin että mä en tarvitse Urho Kekkosta tähän tarinaan, mutta kyllä se sitten niin kuin Sylvin suurena rakkautena ja elämän kohtalona siihen tuli, että ei sitä voinut jättää pois, mutta kyllä siinä totta kai tunteet on mukana kirjoittaessa. En mä usko, että elävää tekstiä pystyy kirjoittamaan, niin kun jos ei itse niitä tunteita jollain tapaa koe siinä. Joo. Mä aikaisemmin luin sen verran kirjoituksiasi aiheesta, että sulta on monta kertaa kysytty, että miksi ottaa tällaisia oikeita historiassa eläneitä henkilöitä romaanin aiheeksi, että eikö tarinoita ole muuten tarpeeksi. Mutta siinä pohdiskelit tosi kiinnostavasti niin, että tätähän on tehty aina ja sitten toisaalta, että niiden kautta voi kertoa jonkun historian vaiheen tai jonkun, toivottavasti referoin sinua nyt oikein, onko sulla enemmän nyt niinku halu tehdä tulevaisuudessa tämmöistä biofiktiivistä vai ihan fiktiivistä? No en mä ole sitä sillä lailla päättänyt, että kirjat aina hakee muotonsa, mutta tämä romaani, mitä mä nyt kirjoitan, niin siinä on mä luulen, että se päähenkilö on enemmän fiktiivinen, mutta sitten siinä on myös oikeasti eläneitä henkilöitä. Et niiden jotenkin etu on se, siihen historian kiinnittymisen etu niin kuin kirjailijan kannalta on se, että sit lukija saa sen kehyksen, jotenkin sen mitä on tapahtunut siellä ympärillä, lukija tietää sen ja sit kaikkea ei tarvitse ikään kuin alusta asti selittää lukijalle, vaan tietty määrä taustoja on jo niin kuin lukijan tiedossa. Joo. Et siinä on sellainen
Siinä on sellainen hyvä puoli, ja sitten tietty itsekin saa tarttumapintaa jollain tavalla siihen tarinaan, että osa aineistosta on koossa, kun ne on käyttää oikeasti tapahtuneita asioita. Mutta kyllä mä siis haluan myös enemmän tilaa mielikuvitukselle kuin mitä siinä Tuuve-kirjassa oli. Et siinä mä toki sain Marjassa tilaa mielikuvitukselle, mutta Tuuven osuudet pysyy aika paljon siinä oikeasti tapahtuneessa. Joo. Sä oot muun muassa takavuosina pari vuotta sitten Imagen haastattelussa sanonut, että näitä teoksia on luettu myös ikään kuin elämäkertaa. Häiritseekö sellainen lukutapa sinua, jos ajatellaan, että nämä on ikään kuin, niin kuin tosien tapahtumien kuvauksia? Täysin. Joo, kyllä se häiritsee. Mä oon yrittänyt aina muistuttaa, että jos haluatte tietää, mitä on oikeasti tapahtunut, niin kannattaa lukea elämäkertaa. Että Sylvistä on tehty hyvä elämäkerta Anne Mattsonin tekemä ja Tuuvesta on tehty useita. Että mä en enää tästä mun kirjasta oikein edes tiedä aina, että ihan tarkkaan. Kyllä mä tietysti joistain asioista muistan, että tää on tosi tarina, mutta sitten en ihan tarkkaan tiedä, mitä aukkoja mä oon täytellyt siellä enää. Niin. Mitä palautetta, millaista saat yleensä kirjoistasi? Tuleeko sitä siis paljon lukijoilta? Joo, siis Sylvistä varsinkin, ensimmäisestä naisesta on tullut paljon palautetta. Syyskirjastakin kohtalaisen paljon. Et ihmiset, tietysti sen ensimmäisen naisen kohdalla ihmiset niinku aika paljon antoi semmoista palautetta, joka liittyi niinku niihin oikeisiin tapahtumiin, mutta sitten monet oli tosiaan niinku elänyt Sylvin mukana. Ja jotenkin yksikin nainen kertoi, se jäi jotenkin mun mieleen kauhean ilahduttavana ja vaikuttavana, että se oli viettänyt semmoisen Sylvi-kesän, että se oli lukenut tämän mun kirjan, ja se oli lukenut Sylvin kirjat ja Sylvin elämästä kaikenlaista ja niinku kaikkea siitä ympäriltä, että se oli vienyt häntä niinku eteenpäin se kirja monissa asioissa. Ja oli ihana kuulla. Joo. Ja sitten tietty ihmiset kyllä ihan soitteli ja sellaisia niin kuin myös korjauksia, kaikenlaisia semmoisia pieniä juttuja, mitä mä, se oli ihan hauska mullekin, kun mä päätin sitten, että mä otan vaarin näistä, vaikka kyseessä on romaani, mutta jotenkin se oli mulle ensimmäinen kerta, kun mä sain tuollaista niin kuin lukijapalautetta enemmän, niin mä sitten, kun siitä otettiin useita painoksia, niin mä saatoin korjata joitain juttuja, vaikka kun lukija soitti, että Sylvi siinä ensimmäisessä painoksessa poimii suppilovahveroita tai ajattelee suppilovahveroiden poimimista. Niin 60-luvulla niitä pidettiin kuulemma roskasieninä, että ei niitä poimittu eikä varsinkaan joku presidentin vaimo olisi sellaisia poiminut. Niin sitten mä muutin ne tateiksi siinä seuraavassa painoksessa. No sieltä on kirjallisuuden tutkijoille vähän semmoista pieniä muutoksia. Ihana. Plus, että esimerkiksi minkälainen oven avausmekanismi on siinä Morris Mini-autossa, kun se mulle avaa kahvasta, niin se onkin jonkinlainen jousimekanismi, että sitä ei avata niin kuin kahvasta painamalla sitä auton ovea, niin sitäkin mä muutin. Ja että jotenkin siinä miljoona tuommoista asiaa, mitkä vaikka mä selvitin paljon, niin aina jää jokin oven jousisysteemi sit selvittämättä. Mutta toihan on ihan mahtavaa lukijapalautta, niin, noin tarkkaa. Mielestä se on tosi mahtavaa, että lukijat todella ottaa tosissaan sen. Ja sen takia musta tuntui kivalta korjata niitä juttuja, koska mä arvostan sitä, että ihmiset vaivautuu ottamaan yhteyttä ja kertomaan tämmöisistä asioista. Pitääkin tarkistaa, mikä painos minulla on, että onko siinä suppiksia vai tatteja. Joo. Kuka lukee sun tekstejäsi niiden syntyvaiheessa? Onko sulla semmoisia luottolukijoita? Mun mies lukee aika usein ja sitten pari semmoista kollegaa, joiden kanssa vaihdetaan usein tekstejä vähän niin kuin luottolukijoina, että lukee hyvät ystävät. Mutta se teksti pitää olla tietyssä vaiheessa niin kuin jo aika lailla valmis, että sitä viittii antaa luettavaksi. Muuten se voi olla, sillä voi tehdä hallaa itselleen, että antaa liian keskeneräistä tekstiä. Mutta on ihana huomata sitten, kun ihmiset niin kuin näkee sen ja saa sieltä, niin kuin tajuaa sen, mitä on yrittänyt, niin kyllä se on musta hyvä. Siinä vaiheessa, koska teksti on kuitenkin menossa maailmalle, se on joka tapauksessa altistumassa lukijoiden silmille, niin kyllä mun täytyy uskaltaa altistaa se myös joidenkin lukijoiden silmille jo etukäteen. Kustannustoimittaja on tietty tärkein. Mites, onko sulla semmoista, että joku vaihe kirjoitusprosessia on paras ja joku on pahin? Esimerkiksi alku hankalaa tai? No suunnittelu on musta ihanin vaihe, kun kaikki on vielä mahdollista ja se kirja on siitä on tulossa täydellinen. Sitten en mä sitä editointivaihettakaan oikeastaan karsasta, missä sitten lopulta se alkaa saada sen lopullisen muotonsa, niin sekin on ihan kiva vaihe.
kun alkaa niin kuin nähdä sen kirjan muodon, johon se on päätymässä, mutta siinä välillä on semmoista ryteikköä, josta kyllä voisi aika paljon jättää pois. Että mähän en niin kuin mä en ole osannut kirjoittaa kronologisesti noita, mä en haluakaan kirjoittaa kronologisesti romaania, niin se tarkoittaa, että mä oon kirjoittanut niitä sieltä täältä ja sitten jossain vaiheessa mulla on jotenkin just semmoinen aika sotkunen se tilanne, mutta sitten kun se alkaa saada muotoa ja järjestystä ja alkaa nähdä niiden osien suhteet toisiinsa, niin silloinhan se on hirveän palkitsevaa tai sellaista, niin kuin, että nyt mä näen, mitä tästä tulee. Aivan. Onko se eri kohta niin kuin eri kirjoissa, milloin tavallaan tietää, mitä siitä tulee? On, varmaan kyllä se vaihtelee. Miten sitten, jos puhutaan ihan tuosta sun niin kuin konkreettisesta kirjoittamisesta, niin millaisia sun työpäiväsi ovat kirjoittajana? No silloin, kun mulla on kirjoittamispäivä, niin mä aloitan kyllä aamulla ja pitää aloittaa aamulla. Että mä en voi tehdä mitään aamujumppaa tai jotain muuta aamulla, vaan pitää päästä heti siihen tekstin ääreen. Niin muuten se ikään kuin sulkeutuu se päivä ja sit voi tehdä kaikenlaista muuta, mutta ei enää ehkä tuottaa uutta tekstiä. Että kyllä mä kirjoitan aamulla, mutta sitten kaikkea muuta tekstiin liittyvää niin kuin taustojen selvittelyä tai kaikenlaisia editointijuttuja, jos on semmoinen vaihe, niin voi tehdä sitten iltapäivällä vielä. Mm. Teet sä sellaisia niin kuin ihan täyden työpäivän mittaisia päiviä vai onko niillä jotain vakimittaa niillä kirjoituspäivillä? Joo, kirjoitusprosessi, intensiteettihän vaihtelee. Mm. Välillä on niitä intensiivisiä kausia, jolloin mä saatan kirjoittaa tosi paljon. Ja mulla ei ole mitään sellaista, että mä niin kuin joka päivä yritän kirjoittaa 3 liuskaa tai jotain semmoista tiettyä. Mä saatan kirjoittaa tosi paljon silloin, kun on intensiivinen vaihe ja sitten vähemmän kun ei ole niin intensiivinen, mutta mä yritän kyllä pitää sitä liekkiä yllä silloin, kun kirja on tekeillä niin kuin kirjoittamalla joka päivä jonkun verran, ettei etäänny siitä. Niin. Onko sitten sellaista jotain aikajännettä, joka on, niin kuin, että kuinka kauan menee romaanin kirjoittamiseen, vai voiko sitä sanoa ollenkaan noin? Sekin vaihtelee tosi paljon. Nämä on vaatinut taustatyötä, nämä mun viime aikojen romaanit, niin ne on sitten ollut pidempiä prosesseja. Tuve oli tietty sillä, että mulla oli tosi paljon tietoa Tuvesta jo etukäteen. Että siinä ei, niin kuin, mä en aloittanut ikään kuin tyhjästä sitä samalla kuin Sylvin kanssa. Mm. Mutta kyllä se vaihtelee. Ja sä oot myös kirjoittamisen ohjaaja, teet jonkin verran sellaista työtä. Niin vaikuttaako se sun mielestä sun omaan kirjoittamiseen? No mä en ollut vuosiin nyt ohjannut. Mulla oli työväenopistolla pitkään semmoinen runoryhmä, mutta mä lopetin sen työväenopiston opettamisen jo vuosia sitten ja sitten ollut opettanut, mutta nyt mulla on tuolla Työväen Akatemiassa Kauniaisissa ollut semmoinen ryhmä nyt tämän vuoden 2 iltapäivänä viikossa. Ja se on vaikuttanut silleen tosi paljon, kun ne ihmiset, niiden maailmankuva ja niiden innostus kirjoittamiseen, se ryhmä on jotenkin niin mahtava ja sitten kaikki semmoiset, mitkä on tullut ihan uutena, että sovitaan turvallisen tilan periaatteista ja pitääkö teksteissä olla sisältövaroituksia ja tämmöiset jutut, jotka mä tajun, että niin, että maailma on muuttunut ja nämä kirjoittajatkin on muuttunut ja ne kirjoittaa erilaisista lähtökohdista eri tavalla. Se on vaikuttanut tosi paljon muhun, että mä uskon, että se jättää jälkeä myös mun kirjoittamiseen. Ne kaikki keskustelut, joita siellä käydään ja se on ollut mulle tosi hyvä. Eli odotan entistä suuremmalla innolla sun seuraavaa romaania. Toi kuulostaa tosi aivoja freesaavalta. Joo, se on sillä lailla, kun mä tajusin, että vaikka se vie totta kai aikaa se opettaminen, mutta kirjoittaessa ehkä niinku täytyy, ei voi sulkea itseään niinku liikaa sinne omaan työhuoneeseensa, vaan täytyy antaa maailman niinku tulla ja mennä ja ihmisten, että tota kautta sitten ne ravistelee mun kirjoittamista, se on ihan selvä. Ketä sä muuten ajattelet, kun kirjoitat? Onko sulla olemassa sellaista jotain tiettyä mallilukijaa tai vaihteleeko se kirjakohtaisesti? Se vaihtelee kyllä. Joo, ei ole ketään semmoista tiettyä. Joo. Ei tiettyä yleisöä tai... Niin, ei sillä lailla. En mä sitä sillä lailla ajattele, että lapsille kirjoittaa tietysti lapsille, silloin ajattelee niitä vastaanottajina. Mutta sitä mä en kyllä hirveästi mieti. Että usein en ajattele mitään suurempaa yleisöä, usein se on joku tietty henkilö, mutta se vaihtelee
kirjakohtaisesti. Niin, mainitsit tosiaan nämä lastenkirjat, koska olet myös ansioitunut lastenkirjailija. Tuleeko lapsilta palautetta? Joo, sitä tulee erityisesti kouluvierailuilla. Et mä käyn kuitenkin aina silloin tällöin ja lapsethan on hirveän suoria. Mm. Et se on sitten ihan kiva, kun ne tosiaan sanoo suoraan. Tuleeko kehuja vai moitteita? Sekä että. Et kyllä ne sanoo kaikenlaista ja se on hyvää keskustelua. Sitten ne myös se on kyllä mainiota se lasten tapaaminen, että mä olin viimeksi, mä en ole nyt hirveästi tehnyt, mutta viimeksi mä olin Kolarissa ja kävin Äkäslompolon tuolla Ylläsjärven koululla ja Äkäslompolon koululla ja näillä. Ja se oli kyllä kans, kun mulla on tekeillä sellainen kuvakirja, joka sijoittuu osittain pohjoiseen tuonne, niin mä heitin niille, että ne saa, että antakaa ideoita ja sitten sieltä tuli kaikenlaista. Et sun pitää muistaa, että silloin kun on poroilla rykimäaika, niin ne voi olla tosi aggressiivisia. Ihana. No mutta tosta luokuja palautteessa todella hyötyä. Joo. Joo. Mitä sä toivot sun kirjoillasi saavasi aikaan? Onko sulla sellaista suurempaa tavoitetta? Apua. Aika pienempää. Ja vaikeita kysymyksiä. Pahoittelen. No, kyllä semmoinen, että jos jättää jäljen jonkun ihmisen mieleen, niin kyllähän se jo muuttaa jotain. Ja semmoisia pieniä muutoksia. Yksi kirja ei ehkä muuta mitään koko elämää, mutta se voi muuttaa jonkun, että jossain kohtaa tekee jonkun valinnan. Ja sä oot kirjoittanut menestyksekkäästi niin monta eri lajityyppiä, niin onko sulla, en tiedä vastaatko suoraan, mutta onko sulla jotain lempilajityyppiä, tätä on ihaninta kirjoittaa tai niinku semmoista salaista suosikkia? Kyllä romaani kiehtoo mua eniten tällä hetkellä, koska se on niin vaikea, että romaanin kirjoittaminen tuntuu, kun on alkuvaiheessa, se tuntuu, että lähtee kiipeämään sellaiselle tosi korkealle vuorelle ja kauhea matka edessä. Että se on niin kuin oikeasti mun mielestä tosi mulle vaikeaa, että runot tulee jotenkin luonnostaan multa eri tavalla. Tosin nyt ei niitäkään, mä en ole niin kuin istahtanut kirjoittaa niitä pitkään aikaa, että mä oon antanut romaanien nimeä ne runot sisäänsä, mutta tällä hetkellä mua kiehtoo eniten romaanin kirjoittaminen. Tuleeko joskus vielä uusia runoja? Katsotaan. Mulla on semmoinen sarja ollut pöytälaatikossa jo jonkun aikaa tai koneella, mutta se ei jotenkin, ne ei liiku nyt. Ehkä se hetki tulee, toivomme näin. Miten sitten sinä lukijana, mainitsit tuossa jo meidän tapaamisen alussa, että olet ollut aina himolukija, jos tulkitsin sua oikein, niin onko sulla sellaisia tiettyjä suuria lempikirjailijoita, joiden pariin palaat aina? On moniakin ja ne on just tämmöisiä tiettyjä niin kun kertoja, joita mä pidän niin kun jollain tapaa esikuvina. Esimerkiksi Alice Munro, joka on pitkäaikainen suosikki, ja Kerstin Ekmanin Sudentalia-trilogia ja muutkin Kerstin Ekmanin kirjat. Mä tykkään niistä ja nyt mä oon viime aikoina sitten tosiaan tykännyt paljon siitä Elizabeth Stroutista, amerikkalaiskirjailija sekin, mutta mä en tiedä yhdistääks niitä sillä lailla välttämättä mikään, mutta musta ne kaikki kuvaa jotenkin ihmisen mieltä taitavasti ja kuitenkin onnistuu kertomaan arkisista asioista niin, että niinku pienet asiat tuntuu kauhean arvokkailta ja tärkeiltä. Ja no nää nyt on semmoista tulee mieleen. Oot sä sellainen lukija, että sä palaat samoihin teoksiin usein vai ahmit uutta aina? Kyllä mä enemmän ahmin uutta. Paljonko ehdit nykyään lukea oman kirjoitustyön ohella? Ei, en mä siis. Mulla on nytkin, kun mä teen tätä romaania, jota mä teen, niin siinä on aika paljon taustatyötä. En mä niinku ihan valtavia määriä ahmi tällä hetkellä kirjoja, että aika valikoiden luen. Onko joku teos, joka on viime aikoina tehnyt erityisen ison vaikutuksen? No siis monikin. Että Stroutin kirjoista oikeastaan se nimeni on Lucy Barton, niin mä en lakkaa ihailemasta sitä, miten hienosti se rakentaa sen kirjan. Että luvun voi aloittaa niinku ihan mistä vaan ja tietyllä tavalla niinku se rakenne vaikuttaa ihan sattumanvaraiselta, mutta se on silti tosi mielekäs. Siitä mä ihailen sitä tapaa, jolla se kirjoittaa jotenkin vaivattoman oloisesti, mutta silti,
silti tota, jotenkin painokkaasti tai niin, että se ei tunnu löysältä hetkeäkään. Joo. Entä mitä sulla on nyt tällä hetkellä sun yöpöydällä odottamassa lukuvuoroa? No nyt siinä on se semmoinen paksu Lydia, onko se Lydia Sandgrenin kirja semmoinen, jota mä en ole vielä edes aloittanut, semmoinen punakeltainen, jonka nimeäkään mä en muista. Mulla nyt. Mulle käy aina tuo sama. Joo. Ja sitten on kyllä itse asiassa toi Hania Janakiharan Paratiisi, mutta mä en tiedä, koska mä saan sitä aloitettua, koska se on todellinen järkälle. Mä rakastin sitä Pientä elämää. Joo. Mutta kyllä siinä on pienoinen kynnys tällä hetkellä aloittaa sellaista järkälettä. Mulle tulee kynnys siinä nimenomaisessa kirjassa se, että mulla kipeytyy kädet, kun mä yritän niin sitä kannatella. Joo, ja mulla on se, että kaunokirjallisessa, mä en niin kuitenkin kaunokirjallisuutta jaksa kuunnella äänikirjoja, niin mä kuuntelen tietokirjoja ja esseitä, mutta en jaksa romaaneja kuunnella äänikirjoja, niin se jotenkin putoon siitä. Se olisikin ollut muuten mun seuraava kysymys, että siirrytkö äänikirjoihin? Mä kuuntelen kyllä, mutta just niinku esseitä, että vaikka tämän Ville Juhani Sutisen Finlandia-voittajatietokirja, sen vaivan arvoista mä kuuntelin ja se toimi hyvin kuunneltuna. Se oli tosi, tosi hyvä oli kuunnella sitä. Luetko muuten omia kirjojasi niin kuin ihan lukijana itse niin kuin tauon jälkeen vai onko? En mä lue, enkä tosiaankaan mielellään palaa niihin, mutta sitten kirjastovierailuilla joo, usein pyydetään, että lue joku pätkä ja mulla on sitten tietyt pätkät, joita mä joo, kestän lukea. Joo. Mikä niissä on sellainen, että et sä mielellään palaa? No ensin niissä varmaan huomaa sen, että mä tekisin jonkun asian toisella tavalla tai pelkää huomaavansa niin kuin jotain outoa pilkutusta tai jonkun sanavalinnan, jonka haluaisi muuttaa. Ja sen tyyppistä, että kyllähän mä niinku, kun ennen kuin kirja menee painoon, niin mä ihan loputtomasti viilain sitä, että jos ei siinä tulisi se deadline, että nyt se lähtee, niin ei se loppuisi koskaan mulla se tekstin työstäminen. Ei romaani tuu sillä tavalla valmiiksi, että sitä voi aina ihan loputtomasti sitä kieltä viilata. Runossa on se, että tietyssä kohtaa tulee usein se tunne, että se ei voi nyt enää mitään muuttaa. Tai näin, että jos mä teen nyt jotain, niin mä pilaan tämän. Mutta romaanissa ei oikein mulle ainakaan ole tullut semmoista, että niitä sanoja on vaan niin paljon. Joo, mä voin kuvitella kyllä, mutta onneksi meillä on nuo deadlineit, koska muuten emme koskaan saisi näitä kirjoja luettavaksi. Kyllä. Miten muuten, luetko runoja ylempäätään, siis runoilijoiden, muiden runoilijoiden kirjoittamia runoja? Onko se joo, mä luen tosi paljon ja mähän olen nyt ollutkin lukenut ihan niin sanotusti työn puolesta, kun mä olin Tanssiva karhu runopalkinnon raadin puheenjohtaja ja sitten mä oon Einari Vuorella joo, runopalkintoraadissa, että mä oon ollut vuosia siinä. Mä luen oikeastaan, mun käsien läpi kulkee niin kuin kaikki ilmestynyt uusi runous ja luen kyllä paljon. Ja tänäänkin siis, just kun mä olin just tämän mun kirjoittajaporukan kanssa, niin tehtiin oulipolaisia harjoituksia nykyrunouden runojen pohjalta. Kyllä se runous on siinä koko ajan. Joo. Onko mitään sellaista kirjallisuuden lajityyppiä, jolle et oikein ole lämmennyt? Sulla tuntuu olevan monta hallussa. Hirveän vähän mä oon lukenut eräkirjallisuutta. Totta. Ja sitten dekkareitakin tulee luettua aika vähän. Että mä tykkään kyllä semmoisesta cozy crimeista ja Agatha Christieistä. Mä luen uudestaan, niin ne on semmoisia, jos mä en muista sitä, niin mä luen niitä. Mutta aika vähän tulee luettua dekkareita. Joo. Et aio itse kirjoittaa dekkaria ainakaan lähiaikoina. Niin, ei sitä voi tietää. Ehkä pitäisi ensin ruveta lukemaan. Ehkä tämä on nyt se, jolla se idea. Se olisikin mielenkiintoista. Juu. En yllytä, mutta oishan se hauska kuulla, millainen siitä tulisi. Sitten sä oot puhunut hyvin kiinnostavasti. Nyt voi olla, että muistan lähteen väärin, koska ehkä sun Parnassossa julkaistussa jutussa, jossa sä puhuit siitä, että kun sä oot taustaltasi runoilija, niin sulle rytmi on tosi tärkeä kirjoittamisessa. Ja itselle tuli sitä lukiessa mieleen, että nehän on tosi rytmikkäitä ne sun kaikki romaanit. Niissä on se, kulkee sellainen tietynlainen omanlaisensa rytmi, jota on helppo seurata. Onko se ollut sulle niin kuin helppo tapa toimia vai? Kieli on mulle kaikki kaikessa niin kuin lukijanakin, että mä saatan jättää kirjan kesken sen takia, että mä en vaan just pääse siihen kerronnan tapaan, että se ei, vaan, se ei,
niin kuin lähde virtaamaan mun mielessä ja sitten kirjoittajana myös, että se on mulle tosi tärkeää, että mä just löydän sen kerronnan rytmin. Mm. Ja uutta kirjaa tehdessä sehän on myös se, jota niin kuin siinä ensimmäisenä etsii, se on niin kuin asenne siihen tarinaan, asenne, niiden henkilöiden asenne maailmaan ja sitä kautta löytyy se kerronnan rytmi. Tai siihen vaikuttaa se kerronnan rytmi oikeastaan, se niinku ilmenee siinä. Mutta se ei ole niinku semmoista, se on aika vaistonvarasta se, miten se muotoutuu, mutta sen vaan tietää, miten se, milloin se on hyvä. Joo. Tuossa sanoitkin, että sä jätät kirjoja kesken. Oot semmoinen lukija. Joo, kyllä mä jätän aika paljonkin kesken. Joo, se on rohkeeta. Joo, se on ehkä huono tapa. Kyllä mä ihailen mun vanha isäni, joka niinku periaatteesta lukee aina loppuun, jos vaan on aloittanut, että hän ei jätä kesken kirjaa. Sehän olisi tietysti monasti, niin kuin sitähän sanotaan, että pitää lukea 100 sivua ennen kuin tietää, niin kuin lähteekö se viemään vai ei. Mm. Mutta en mä kyllä niin paljon lue, jos se ei, alku ei niin kuin lähde viemään mua mukaansa. Että kyllä mä niin kuin kärsimätön lukija olen siinä mielessä. Mm. Me aletaan olla tässä lopetteluosion kohdalla. Eli jokainen Eevan kirjaklubihan päättyy 20 kysymykseen. Ja niiden tarkoitus on paljastaa ei enempää eikä vähempää kuin ihmisen todellinen luonne. Mutta katsotaan miten käy. Oletko valmis? Yritetään. Kyllä. Mikä kirja kaikkien pitäisi lukea? No tähän mä en voi sanoa mitään muuta kuin se Virginia Woolfin Oma huone, jonka mä siis ihan hiljattain uudestaan kuuntelin äänikirjana. Se on Krista Putkonen Örnin lukemana äänikirjana ja se oli äänikirjana aivan mahtava. Miten niin kuin edelleen ajankohtainen, miten pisteliäs ja miten hauska se on. Ja vaikka mä oon sen aikoinaan opiskelijana lukenut, niin tuli semmoinen tunne, että huhhuh, se on loistava. Mikä tekee siitä niin loistavan? No ehkä just se, että sen kirjoittamisesta on lähes 100 vuotta ja se on edelleen niin kuin tosi pelottavan ajankohtainen monissa niin kuin naisten asemaan ja naisiin liittyvissä asenteissa. Mä en muuten edes tiennyt, että se on äänikirjana. Täytyypä tsekata. Kiitos vinkistä. Joo. Eli entä minkä taidon haluaisit osata? No mähän pienenä haaveilin, että musta tulee trapetsitaiteilija ja se olisi kyllä ihanaa osata trapetsilla temppuilla, että silloin tämä lapsuuden haave toteutuisi. Mä olin joskus 5-vuotiaana Seinäjoen mummolassa näin sirkusesityksen telkkarista siellä, kun katsottiin ja mä niin kuin lumouduin siitä trapetsiesityksestä ja sitten mulla oli 2 haaveammattia, trapetsitaiteilija ja kirjailija. Okei. Susta tuli kirjailija, mutta vieläkö ehtisi trapetsitaiteilijaksi? Niin, tämä olisi olla se toive. Olisikohan jotain kurssia? Oletko muuten koskaan kokeillut trapetsia? En ole koskaan uskaltanut kokeilla. Noniin. Siitä sitten seuraava tavoite. Mitä pelkäät? Mä pelkään mielivaltaa ja erityisesti poliittisten johtajien mielivaltaa. Mihin tuhlaat? Kirjoihin, mutta en mä pidä sitä minään tuhlauksena. Meinasinkin just kysyä, että voiko sitä sanoa tuhlaukseksi. Ei. Paljonko kirjoja ostat, sanotaanko vuositasolla? No aika paljon. Mä ostan useamman kirjan kyllä kuukaudessa. Joo. Ja mä oon sitä mieltä kyllä, että niitä voi ostaa ja panna kiertoon sitten. Että ihmiset aina valittaa, että ei voi ostaa, kun hyllyt täyttyy, mutta niitä voi laittaa eteen. Kyllä. Minkä kirja ostit viimeksi tai mitä kirjoja? No mä ostin nyt semmoisen Adlibrikseltä itse asiassa tilasin semmoisen kehityksellinen trauma, joka kertoo niin kuin varhaisista tämmöisistä lapsen varhaisesta vuorovaikutuksesta siihen liittyvistä traumoista. Tuliko johonkin pohjatyöksi? Joo, sekä että toisaalta mua kiinnostaa se ihan henkot syystä, mutta sitten myös mä käytän sitä kyllä. Joo. Tämä on kato aina, kun mä yritän nyt unella, että mikä se sun seuraava kirja-aihe niin on. Ja aina sillä, mikä on lempiäänesi? Se on se, kun mun ulkomailla asuvalta pojalta kilahtaa puhelimeen viesti. Ihan. Sulla on eri ääni? Ei ole, mutta sitten kun mä huomaan, että se on se sama viestiääni. Asuuko hän kovin kaukana? Asuu Jenkeissä. No sit se onkin jo aika erokin sanelee sitten. Kyllä. Joo. Onko hän kauan ollut? Ei, viime syksystä asti. Mm. Sitten on se kyllä iso asia. No varmasti.
siinä vaatii sopeutumista. Joo. Millaisessa tilanteessa valehtelet? Silloin kun se totuuden sanominen loukkaisi sitä toista ihmistä, niin silloin mä saatan valehdella, mutta joo, fiktion kirjoittamista mä en pidä valehteluna. Mm. Et mun mielestä se on usein totuudellisempaa kuin fakta. Se on mielenkiintoisesti sanottu. Mm. Joo. Mikä voisi olla esimerkiksi sellainen tilanne, jossa olisi hyvä valehdella? Vaikea sanoa. Joku semmoinen. Ei mulla tule mitään konkreettista tilannetta mieleen. Mennään eteenpäin. Kuka on muuttanut elämäsi? Kaikki mun 3 lasta on muuttanut sitä olemalla omia itsejään. Onko he vielä kotona, paitsi tämä jenkki? 2 asuu kotona vielä. Joo. Antaako he muuten palautetta sun kirjailijan työstä? Mua aina kiehtoo se, että tuleeko lähipiiristä, miten paljon palautetta? No nyt aika vähän en siis niin kuin on mun kirjoihin kommentoinut, jos ovat lukeneetkaan kaikkia. Mutta nyt kun mä tein lastenkirjakässärin, niin mun tytär, joka on Kuopus, niin luki sen ja jotain sit kommentoi siitä. Joo. Ei kuulu ikäryhmään, hän on jo 16, mutta kuitenkin mä ajattelin, että mä voin käyttää häntä nyt kommentaattorina. Kyllä. Ja mitä sanaa tai lausetta käytät liikaa? Sellaista, että voisiko joku muukin täällä joskus kuinka inhimillistä? Pestä vessanpöntön, pyyhkii pöydän, pestä pyykit. Mikä on yleisin vastaus tähän? No, ei kuulunut 20 kysymykseen, mutta kiinnostaa vaan. Joo, no kyllä se varmaan on joku semmoinen, että joo joo. Mutta toi on tollanen vähän, että ymmärrän hyvin, mistä se juontaa. Joo. Jos voisit muuttaa yhden asian itsessäsi, mikä se olisi? No mä murehtisin vähemmän, enkä varsinkaan heräisi joskus suden hetkenä yöllä murehtimaan asioita. Että se on jotenkin jännä, miten intensiivistä semmoinen murehtiminen voi olla ja miten vähän siitä on kuitenkaan mitään hyötyä. Ja aamulla usein ne asiat tuntuu täysin turhilta. Ja kun silloin kaikista vähiten voi asioille vielä. Minkä tyyppisistä asioista? Oot sä pienistä vai isoista asioista murehtia, jos tämmöistä jakoa voi tehdä? Sekä että, mutta enemmän varmaan isoista just liittyen nyt ensisijaisesti tiettyyn lasten asioihin, että jos niillä on jotain ongelmia, niin mä voin murehtia itseäni lähes hengiltä. Mutta sitten tietty nyt tässä tilanteessa oikeasti huolettaa toi Ukrainan sota ja tämä maailmantilanne on tämä nyt niinku ihan järkyttävä, kun sit jos alkaa todella ajatella, että mä en tiedä miten me pystytään elämään, me vaan jotenkin niinku torjutaan niitä ajatuksia, että se jatkuu edelleen, se jatkuu koko ajan. Ja ehkä painunut jotenkin vähän, mutta joo, ymmärrän hyvin. Vaikka tässä ei kysyttykään mun mielipidettä, niin mä olen tullut siihen tulokseen, että ihmiset, joilla on hyvä mielikuvitus, murehtii usein paljon, koska ne pystyy ajattelemaan, mitä kaikkea voi tapahtua. Niinpä. Uskot sä, että siinä on jotain? Kyllä siinä varmaan on perää. Koska työksesikin kuvittelet niin, asioita. Kyllä. Mitä pidät suurimpana saavutuksenasi? No sitä, että mä oon jotenkin oppinut luottamaan mun intuitioon monessa tilanteessa ja toiminut sen mukaan ja se on johtanut hyviin asioihin. Niin se on varmaan semmoinen, mistä mä oon iloinen. Eli sä et ole aina luottanut siihen, vaan alkanut luottaa siihen sit myöhemmin? Yhä enemmän ja enemmän niin kuin tietoisesti. Joo. Ajattelen sitä, että mä luotan nyt siitä, että tämä tuntuu siltä, niin mä teen näin. Mikä on arvokkain omaisuutesi? Aika. Ja se on hupaa tavaraa, se hupenee koko ajan. Mihin sä käytät sun aikaa kaikkein mieluimmin? Mieluiten mun teini-ikäisten lasten kanssa olemiseen, koska se on tosi harvinaista herkkuu nykyään, että ne haluaa olla mun kanssa. Ja sitten varmaan just kirjoittamiseen ja lukemiseen. Että kyllä se on niinku semmoista, joka on, totta kai mä teen sitä paljon, mutta silti tuntuu, että se on se, jossa tuntee olevansa niinku elossa. Niin. Jos saisit olla joku muu yhden päivän ajan, niin kenet valitsisit? No musta olisi tosi kiva niin kun saada
kokea, miten joku eläin havaitsee asioita. Että mä ajattelin, että mä haluaisin olla meidän koira yhden päivän ajan ja jotenkin niin kuin, miten se havaitsee maailman ja miten se kokee. Meillähän on siis tämmöinen pieni terrieri ja kaikki muut meidän perheessä on sitä mieltä, että se on suht yksinkertainen ja semmoinen hyväntahtoinen, melko tyhmä olento, mutta mun mielestä se on niin kuin huippuälykäs, että se ymmärtää mun mielestä tosi paljon puhetta ja olisi kiva tietää, onks näin, että mitä sen päässä oikeasti liikkuu. Tuo oli kyllä mielenkiintoinen vastaus. Mm. Eipä ole tullut mielenkään, että tuohon voisi vastata, että olisi joku eläin. Mm. Miten eläin havaitsee asioita? Okei. Okay. Mikäs teidän koiran nimi muuten on? Manta. Okei. Okay. No mut, tää oli mielenkiintoinen vaihtari. Kyllä. Mitä toivot, että sinusta muistetaan kuolemasi jälkeen? No se, että mä sain niinku oudon paljon iloa pienistä asioista, niin se olisi kiva, että ihmiset muistavat. Ihana. Sano esimerkiksi joku pieni asia. No ihan jostain sukan kantapääoppimisesta tai jostain niinku joku ruoka onnistuu ja maistuu hyvältä. Siis tosi pienistä arkisista asioista. Et mä en niinku oikeastaan kaipaa sellaisia, että mun pitäisi saada matkustaa maailman ympäri tai jotain. Nykyään mä niinku, tai että on nukkunut hyvin, se on tosi iso asia. Ja sitten tietty semmoiset ihan niinku tuossa yksi päivä, toissapäivän mä menin S-Markettiin ja heti siinä ovella oli iso laari, jossa oli mandariine ja appelsiine, jotka loisti jotenkin ihan mielettömän voimakkaasti oranssina, niin kuin se väri tuntui, että vau, että mä näin sen yhtäkkiä jotenkin tosi voimakkaasti. Tämän tyyppisiä havaintoja mulla on. Ihan vastaus. Mun mielestä mä oon herkistynyt niin kuin vanhemmiten tollasten suhteen ja havaitsen niin kuin asioita tarkemmin kuin nuorena. Onpa kiinnostava. Mikä on paras tekemäsi päätös? Se, että mä en katsele väkivaltaisia sarjoja tai elokuvia, lähden pois jostain, laitan silmät vähintäänkin, jos tulee joku kohtaus, että mä en kestä sitä niin kuin väkivallalla mässäilyä ja miten ne kuvat palaa niin kuin mun mieleen sit päiväkausiin myöhemmin, ne niin kuin jää mun verkkokalvolle. Joo. Et mä en todella en niin kuin halua katsoa ihmisten murjomista viihteenä, että ei kiitos. Oletko joskus katsonut sitä ja lopettanut vai oletko aina ollut? Totta kai kaikki on joutunut katsomaan, koska elokuvat muuttuu koko ajan paljon. Ne muuttuu musta pahemmiksi ja pahemmiksi koko ajan. Ja mä oon nyt niinku päättänyt, että mä en halua. Mä menen pois, mä laitan silmät kiinni. Ja se on kyllä johtanut siihen, että mä katson vähemmän. Että mä en katso juurikaan niinku sarjoja esimerkiksi. Mikä on lempipaikkasi maailmassa? Se on koti silloin, kun mun koko lauma on koossa siellä. Ne on harvinaisia hetkiä nykyään. Joo. Mitä te teette silloin? Ei välttämättä mitään erityistä. Kaikki vaan on siellä. Mä tiedän, että ne on turvassa. Mikä on hyödyllisin rutiinisi? Kahvakuula treeni 2-3 kertaa viikossa. Se on jo kunnollista. Teetkö kotona vai salilla? Kotona aika usein. Aha. Niin kuin tommosella läppärin ääressä. Sä saat tehtyä kotona? Joo. Okei, se on jo hyvä. Se on tehokas. Siinä tulee puolesta tunnissa hikiä. Joo. Yleensähän se on se yleinen vitsi, että kahvakuula vaan pölyttyy niin kuin sisustusesineenä, mutta tunnen nyt ihmisen, joka tähän pystyy. Minkä neuvon antaisit nuoremmalle itsellesi, jos voisit? En antaisi mitään neuvoa, koska hän ei varmaankaan kuuntelisi eikä ainakaan niin kuin noudattaisi mun neuvoja. Sitten mä vielä jotenkin ajattelen, että kaikki semmoiset harhapolut ja virheet, joita mä oon runsaasti nuoruudessani tehnyt, niin niistä on jotain iloa kirjoittamisessa. Että en mä kävisi neuvomaan. Hyvä. Mitä olet oppinut rakkaudesta? Että sanat on aika vajavaisia sen suhteen. Se on hienosti sanottu kirjailijalta. Mm. Minkä suhteen muutit viimeksi mieltäsi? Sen, että mä päätin pitää älä osta kuukauden, mutta sitten mä kuitenkin fiksu ruuasta tuli hyvä tarjous, että talouspaperi 0,01 euroa, niin mä laitoin tilauksen menemään hävikkituotteita. Joo,
katsosin, että tuo on vallan hyvä päätös. Eikö? Olipa muuten edullinen. Mm. Ja viimeinen, mikä herättää sinussa toivoa? Nuoret ihmiset. Sitä ajattelin nyt intensiivisesti, kun oli penkkarit just ja katsoin niitä siellä. Mun keskimmäinen poika on Abi, niin katsoin niitä siellä auton lavalla ja ajattelin, että ne on vaan niin mahtavia tyyppejä niillä on ja miten ne näkee maailman ja miten, millaisia mielipiteitä niillä on, niin kyllä se antaa toivoa. Kiitos Johanna. Mä olisin mielellään jutellut sun kanssa pidempäänkin, mutta meillä tulee aika täyteen. Kiitos. Kerro meille, mitä mieltä sä oot kirjaklubista, koska palaute on tosi tärkeää ja me tehdään tätä yhdessä. Palautekyselyn linkki tulee sinne chattiin nyt klubin lopuksi, mutta saat sen myös sähköpostiisi siihen, jolla oot ilmoittautunut tänne. Palautetta antaneiden kesken me arvotaan 3 kappaletta tätä Johannan uusinta teosta, Martti Suosalon tähänastinen elämä, elämäkertaa. Tästä lähetyksestä tehdään myös myöhemmin podcast, jonka löydät Eevan nettisivuilta osoitteesta eeva.fi. Samasta osoitteesta löydät kaikkien aiempien kirjaklubien lähetykset ja paljon muuta kirja-aiheista. Kannattaa tutustua. Ja seuraathan meitä Eevaa Facebookissa ja Instagramissa, siellä on paljon myös kirja-asiaa. Meidän seuraavan kirjaklubin vieras on rakastettu kirjailija Kirsti Manninen, tuttu varmasti lähes jokaiselle suomalaiselle, ja hänen laaja tuotantonsa kerää koko ajan uusia faneja. Kirstin tapaatte tiistaina 21. maaliskuuta kello 18. Häntä haastattelee kollegani Outi. Tervetuloa silloin taas linjoille. Ja seuraavaa kirjaklubin kohtaamista odotellessa tosiaan voi katsoa kaikki ne edelliset meidän klubit osoitteesta lue.eeva.fi kautta kirjaklubi. Kiitos oikein paljon osallistumisesta ja hyviä lukuhetkiä.